Siellä nyt Mikko Laineen auto on kovassa syynissä, en tiedä sitten. Kenneth Hildebrandin on helppo hymyillä, auto on hyväksytty ja se on pukeilla ja herra on tämän päivän mestari tässä Baltic Cupissa. Tero Saari toinen, myös hän siellä putsailee renkaita, onnea vaan Terollekin, hienosti ajettu koko päivä, upeaa katsottavaa. Mitä sitten tulee Laineen etupuskuriin, siitä kuullaan tarina sitten myöhemmin, jotakin siellä nyt kuitenkin autoa kovasti tutkitaan. Ja minit lähtee lämpärilleen tästä mies, jolle ei koskaan tapahdu mitään, ja jouduttelemaan nyt sitten autonsa kohtaloa. Minien osalta peli käy jännäksi, katsotaan sitten. Tämä yhdeksikkö, joka rataa nyt kiertää tällä hetkellä, kuten koko päivän on oikeastaan seurattu. Kahta nimeä kärjessä, Alexander Dahlström, Sebastian Lehtimäki. Ja vielä kierros kierretään lämpäriä ennen kuin lähtömuodostelmaa aletaan hakemaan. Ja sillä aikaa kun nuoriso kaartaa tuonne takalenkille, niin käydään lista läpi. Eturivi Alexander Dahlström, Sebastian Lehtimäki. Rivi 2 Kimi Alanko, Alfons Miettinen. Rivi 3 Simeon Ketola, Joel Kuhanen. Rivi 4 Emil Eepi Mäkiuuro, Onni Tuisku. Ja ryhmän viimeistä ruudusta Veeti Väänänen. Tässä 9 kuljettajaa, jotka ratkoo tämän Baltic Cupin osan, sitten heidän, tai tämän Baltic Cupin voiton. Jos täältä kuuluttamasta jotakin ennakkoasetuksia heitellään, niin veikkaan, että Dahlström Lehtimäki arvotaan sitten tuossa reilun 10 minuutin jälkeen, että kumpi on se, joka tulee ensimmäisenä ruutulipulle. Se on tänään nähty, että se voi olla kumpi vaan. Kimi Alanko totta kai, ruutu 3. Hänelläkin on sanonsa sanottavana siinä. Toisessa alkuerässä alkoi jo peli kulkemaan siihen malliin, että siellä oli jotain uutta juttua löydetty. Ja sitten lähtee. Dahlström painaa kärkeen. Lehtimäki liimautuu hänen peräänsä. Vai lähteekö nyt ainakin? Ruutu minulle näyttää, että ei lähde. Otetaan lähtö uusiksi. Dahlström Lehtimäki, Alanko Miettinen, Ketola Kuhanen, Mäkiuuro Tuisku, Väänänen. Ja
Ja nyt mennään todella, todella hiljaa ja varovasti. Kun ei kerran äsken päästy, niin mennään nyt sitten sukkasillaan, että se lähdönjärjestelijä hyväksyy tämän. Ja nyt se lähtö sitten. Dahlström kärkeen, Alanko taitaa ottaa kakkospaikan heti tuosta ensimmäisestä mutkasta. Mitä sitten tapahtuu, kun mennään tuonne alalenkille? Siellä alkaa sitten kova vääntö. Lehtimäki totta kai, hän haluaa mukaan leikkiin. Dahlström kärjessä, kun tullaan tuonne takasuoralle. Siellä Lehtimäki käy näyttäytymässä vähän Alangon kupeella, että täältä tultaisiin. Voitaisiko mennä, ettei tuo yksi pääse tuossa keulassa karkuun. Ja sitten tapahtuu siellä. Siellä peitellään, siellä ollaan välillä kaksi rinnan ja tullaan maalilinjan yli. Ensimmäinen kierros täyttyy. Dahlström painaa kärjessä. Alanko toinen, Lehtimäki kolmas, Ketola neljäs, Miettinen viides. Onni Tuisku nostanut hienosti osakkeitaan tuonne kuudenneksi sitten. Joel Kuhaselle on tullut vähän takamatkaa, hän on täällä. Noin 10 sekuntia hitaammalla kierroksella kuin muut. Kolmen nippu kärjessä. Dahlström, Alanko, Lehtimäki, ja Lehtimäki aloittaa siellä jo oman paikkansa hakemisen. Dahlström hakee ulkoa linjaa, ettei vaan sieltä ulkokautta kukaan kierrä häntä, ja sitten Alanko jo sisällä puolella, mutta se ei taida riittää, tulee mutka niin sanotusti silmille. Dahlström tulee kärjessä. Ja Lehtimäellä on kovasti menuhailoa ja siinä vähän pääkin jo pyörähtää taaksepäin, onko joku tulossa niskaan, ei ole mitään hätää. Siitä pitäisi nyt päästä tietysti Alangosta ohi, jos kerran menohaloja on ja haluaisi sitten tuon kärkipaikan itselleen. Seuraava ryhmä, seuraava kolmikko oikeastaan sitten hiilostaa siellä, se on Ketola, Miettinen, Tuisku. Dahlström tuo joukkoja hienosti tuolla suoran alussa. Hänen visiiri vilahtaa kuin poliisin vilkku, kun aurinko siihen kimalluksen ottaa. Alanko toisena. Lehtimäki jahtaa Alankoa, minkä ikinä pystyy. Siellä haetaan jälleen uutta linjaa ulkoa sisältä ja ulkoa. Edelleen pysytään samoilla sijoilla. Tuossa taimmassa ryhmässä aletaan arpomaan, josko sieltä saataisiin jotain sijoituksia nostettua. Miettinen vetää nyt tuota taimmasta ryhmää siinä. Siellä taitaa Onni Tuiskulla olla nyt sitten vähän enemmän niitä menuhaloja, jos vaan pääsisi ohi. Alexander Dahlström kärjessä hetkittäin käy tuolla suorilla aina vähän kauempana kuin jahtaajat. Siinä Alanko ja Lehtimäki.
tullaan mutkaisemmalle osuudelle, niin taas on nippu kasassa ja sitten tänne arvotaan tuossa alamäkeen laskettelussa, että kuka menee ja mihin suuntaan. Siistissä sovussa tullaan kuitenkin kolme peräkkäin aina sitten tähän uudelle kierrokselle. Miettinen pystyy pitämään vielä Tuisku ja Ketolan takanaan. Ja Tuisku siellä kovasti käy kurkkaamassa, että kun olisi niin kiva, kun saisin ajaa välillä siinä eellä. Miettinen lyö ovea kiinni ja sanoo, että ei, minä menen. Dahlström vie joukkoja. Kuluttaa kellosta aikaa. Huolehtii siitä, ettei Alanko nyt ala sieltä ihan höntymään ohi se. Alanko pää käy välillä taaksepäin, että missä on Lehtimäki. Tietää, ettei Lehtimäkikään nyt ihan ole eilisen teidän poika näissä hommissa. Ja sieltä voi tulla koskaan vaan jonkunlainen ohitusyritys. Ja jälleen kerran Onni Tuisku käy siellä Alfons Miettisen kupella näyttämässä vähän keulaa, että olisi kiva. Ei vaan paukut riitä, onko sitten linja pielessä vai mikä on, mutta aina saa Miettinen luukun edestä kiinni. Nyt ollaan miltei rinta rinnan, mutta kyllä vaan näyttää, että Miettinen siellä kuitenkin ulostulossa saa vauhtia sen verran enemmän, että ei vieläkään. Kauanko sitten Tuisku jaksaa tuota yrittää, siellä on nimittäin Simeon Ketola tulossa sitten ihan tuota pikaa. Ja nyt Ketolalla jo kävi sellainen pieni ajatus, että josko tosta sisälle, ai niin, ei tässä. Dahlström menee, Kimi Alanko toinen, Lehtimäki ja sikkoa ja odottaa siinä, että kellosta vähän pattereita pienemmälle, niin aletaan sitten arpomaan uutta järjestystä. Kakkosryhmää vie Alfons Miettinen, Onni Tuisku, Simeon Ketola jahtaa siinä häntä ja kovin oranssi voittonen on tämä minien finaali. Alfons Miettisen kypärää taisin kehua jo Vantaalla ja kyllähän toi loistaa, toi näkyy pitkälle ja se on hieno, se soveltuu tuohon autoväriin. Oikein tyylikäs nuori mies siellä autossaan on. Kärki Alexander Dahlström, Kimi Alanko, Sebastian Lehtimäki. Ajouraa haetaan sisältä ja ulkoa ja silti vaan pysytään samassa järjestyksessä, mutta pääasia on, että hauskaa on. Lehtimäki päättää, että hauskanpito loppuu Alangolta ihan tuota pikaa. Siellä ollaan nyt ihan tosissaan hakemassa sitten tuommoisella kotimaisella värityksellä toi kypärä. Ja parahiksi sitten Lordikin alkaa paiskoa vanhaa kunnon euroviisua siihen. No ne kisat on tältä vuodelta taputeltu ja niistä ei sen enempää. Ne meni Italiaan. Lähettäkää lisää moottoreita. Terveisin. Ihan me Finlandin pojat. Alexander Dahlström kärkikuljettajana läpi koko tämän finaalin. Kimi Alanko hienosti heti startissa kakkossijalle ja on nyt siinä sitten lyömässä kapulaa rattaisiin Sebastian Lehtimäen haaveille. Jälleen kerran Alanko tiputtaa itsensä tuonne ihan oikeaan laitaan, kun mennään tuonne kiristyvään oikeaan ennen tätä pääsuoraa. Ei se oikeaan asiaa miksikään muuta, mutta tietysti siellä on kiva käydä koko rahalla keräilemässä sitten kumia renkaisiin. Ja jälleen kerran Dahlströmin hieno kypärä visiiri oikeastaan on kuin poliisin vilkku, kun hän menee tuolla rosvot perässään. Sitten arvotaan taas siellä vähän sisälinjaa, ei auta. Dahlström saa sen verran enemmän vauhtia, kun ottaa tuolta ulkoa vauhdin tuonne suoralle ja saa siinä jopa aina auton kaksi mittaa eroakin sitten Alankoon. Ja nyt on Lehtimäki kyllä siirtymässä kakkoseksi ja juuri kun se lausetta ollaan suussani muodostamaan, no ei missään suussa muodostanut aivoista, se tulee ihan ulos mitä sattuu, niin hänhän siirtyy kakkoseksi. Sebastian Lehtimäki kyttää ja viimeinään se paikka sitten tulee ja hän on siellä kaksi. Dahlström, Lehtimäki, Alanko, heidän peräänsä Miettinen, Tuisku, Ketola. Sitten tulee nämä kolme täällä
Eemi Leepi, Mäki Uuro, Veeti Väänänen ja Joel Kuhanen. Ja kun Lehtimäki nyt sitten pääsi kakkospaikalle, niin saman tien ollaan Dahlströmin kimpussa. Ja oikeastaan se, mitä on koko päivän ollut tässä esillä, niin se on jälleen nyt sitten meillä käsillä. Lehtimäki jahtaa Dahlströmiä ja mennään kuin tuulispäät. Kimi Alanko yrittää siinä pysyä porukassa mukana ja hyvin pysyykin ainakin vielä toistaiseksi. Tuskin on hänkään ihan kaikkia eväitä vielä syönyt. Vajaa 3 minuuttia tätä finaalia jäljellä ja siinä nyt oikeastaan Sebastian Lehtimäen ohitus on ollut ainut tällainen järisyttävä teko. Tuo seuraava ryhmä, Miettinen, Tuisku, Ketola pitää sitten tuota omaa jäsenten välistään siinä, mutta siellä ei nyt oikeastaan sen kummempaa tapahdu, ellei nyt taas kerralla löydy Tuiskulta. Tuiskulta jotakin uutta kikkapurkista, mutta Alfons Miettinen, hän on varma siitä, että tässä kun vedän omaa linjaa, niin ei tule kukaan ohi. Yrittää toki voi. Dahlström, Lehtimäki, Alanko ja siellä Alanko on nyt sitten jo taas Lehtimäen takapuskurissa niin kiinni, että siellä voi kohta jotakin jo kokeilla. Ei vielä kuitenkaan kokeiltu yhtään mitään. Sitten käy onnituisku näyttäytymässä vähän Alfons Miettiselle, että meiksi olisi täällä vieläkin. Bensa on tankissa ja menohaluja riittää. Terveisin onnituisku. Se paino poniovikin siellä vanhan hitin soimaan ja Dahlström sanoo, että hardest part ei ole se night, vaan hardest part on tämä finaali. Siinä saa tehdä nyt kaikkensa, että siellä Lehtimäki Alanko pysyy selän takana. Ja nyt on niin tiivis nippu ykkönen ja kakkonen ja siinä Alanko kärkkymässä heti, jos jotakin tapahtuu, niin huppadi heijaa, kun meikälä meni maisemaan. No, ei se ole kyllä yhtään huonompi sitten tämä kakkosryhmäkään, kyllä sielläkin ollaan melkoisessa. Ja nyt sinne Onni Tuisku heittää sitten itsensä sisään ja vie tuon paikan Alfons Miettiseltä nelossia, mutta Alfons Miettinen sanoo, että se on minun, äläppä tule, ja ottaa sen saman tien takaisin. Ja sitten arvotaan sinne, taitaa tulla nyt Simeon Ketola, joka antaa sitten Onni Tuiskulle vähän takamatkaa ja joi, ja sitten tulee jonkunlainen pieni osuma siinä. Sieltä tulee Dahlström. Ja sitten lähtee Lehtimäki sinne kädet pystyssä selittämään. Ja Kimi Alanko, mitäs minä sanoin? Ajelen tässä perässä ja otan paikkani, kun se tilanne tulee. Ja tämä oli huiman näköinen ilmalento vaan tuosta. Taaskin oli sitten katseet siellä jälkiryhmässä, kun täällä edessä jotakin tapahtuu. Ja näin vaan, kun Dahlström tuolta sukelsi. Tuliko rengasvallista läpi vai siitä vierestä? Sitä en osaa sanoa. Miestä nostellaan nyt autosta pois sieltä ja jalat ainakin kantaa, ei hätää. Vähän käsivartta pitelee. Siinä vähän jää pussia, taidetaan tarvita. Onneksi ambulanssi on lähellä ja jalat kantaa siitä äkkiä radan yli, niin ei hätä päivää, hoito on lähellä. Last lap kyltti on kaivettu ja Kimi Alanko. Hän tulee nyt tässä yksinään ylhäisyydessään. Jahtaajat ovat niin kaukana takana, että kun ne tulee ykköspisteelle, niin Alanko painaa jo tuolla kohti kolmospistettä. Ja siellä käy sitten El Patron hakemassa Dahlströmin suojatin kyytiin ja kiikuttaa hänet tarkastuttamaan käsivarttaan. Se saattoi hieman tuossa lennossa tärähtää, oli melkoinen sukellus, mikä tuolta tuli. Kimi Alanko, hän on voittaja tästä
kahden vääntelystä ja kaksi ton sivussa. Kolmos sieltä hän pääsee kuittaamaan, kävi siinä kakkospaikallakin jonkun aikaa, mutta Iamme Baltic Cup 2021 minien voittaja Kimi Alanko tulee tässä ja hän tuulettaa rajusti ja se on aplodien arvoinen paikka. Hän malttoi pitää paikkansa ja kyllä Alfons Miettinen sitten kakkoseksi. Ja siellä mekaanikokin tuulettaa, kyllähän se on hieno fiilis. Oli niin hienot tuuletukset mekaanikolta, että multa meni lista sekaisin, joten käydään se alusta asti ja uudestaan. Voittaja siis Kimi Alanko, toinen Alfons Miettinen, kolmas Simeon Ketola. Neljäs Onni Tuisku, viides Emil Eepi Mäkiuuro, kuudes Veeti Väänänen. Radan varteen kolme sankaria, Joel Kuhanen, Alexander Dahlström, Sebastian Lehtimäki. Sieltä tuli karvasta kalkkia sitten näille kahdelle taistelijalle, jotka koko päivän piti tuota kärkipaikkoja vuoron perään hallussaan.